kuvassa nähdään Riders House. Mountain Horse-malliston kevät tarjoaa ratsastajille loistelijan värivalikoiman, joka on saanut vaikutteita meitä ympäröivästä luonnosta. Kevään mallistoista löytyvät tuttuun tapaan tekstiilit ja jalkineet erilaisiin tilanteisiin sekä olosuhteisiin. Tässä tyylikäs ja tekninen takki väreinään nimen vihreä sekä perusmusta. Jalkineina nuo kilpailukäyttöönkin soveltuvat yksilölliset istuvat saappaat ja Jodhpur Mini Chaps-yhdistelmä. Näin siis Mountain Horse-malli.